No niin, jatketaan Kiinan GP-jälkitunnelmia, mikä ajettiin äsken. Jenson Button johtaa MM-tilannetta, MM-tilastoa, MM-taulukkoa. Toisena Vitali Petrov, kolmantena Sebastian Vettel, neljäntenä Lewis Hamilton, eli Niko Kari, tällä hetkellä GP3 Eva Kuski, viidentenä Fernando Alonso, kuudentena Nick Heidfeld, seitsemäntenä Felipe Massa, kahdeksantena Sebastian Buemi, yhdeksäntenä Mark Webber, kymmenentenä Michael Schumacher, miten se pitää sanoa, 11 MM-tilanteessa, James Algersuar 12, Adrian Sutil 13, Nico Rosberg, jolla on viimeinen piste, on 14, Paul Diresta, tästä alkaa 0 kerran, Paul Diresta 15, 0 pistettä, ja niin kuin tästä edespäin on 0 pistettä, Sergio Perez 16, Kamui Kobayashi 17, Narra Kartinge jo 18, Vittorio Luisi, mä en osaa lausua italialaisten, mutta kuitenkin Luisi on 19, Trulli on 20, Kovalainen on 21, meidän talkaveri Rubens Barrichello on 22, De Ambrosio toiseksi viimeinen eli 23 ja viimeisenä Timo Glock 24. Ja valmistaja MM-tilanne näyttää siltä, että McLaren, Renault, Red Bull, Ferrari, Williams, Toro Rosso, Mercedes GP, Force India, Sauber, HRT, Caterham ja Marussia. Ja nyt katsotaan tuuletukset kolmannesta sijasta. Ambolivoan ensimmäinen kolmas sija tälle kaudelle. Ensimmäinen podium. Sieltä noustaan. Visiiri vaan pois naamalta ja epäpuuta. Tuo on ihan hieno tuo mun kypärä. Sopii hyvin Williamsin värein. Siellä käydään vielä tallin henkilökunnan kanssa onnittelussa ja kisaissakin onnittelee eikä inise siellä aina. No niin. Kiitos, että katsoitte, toivottavasti tykkäsitte ja jatketaan ensi videossa. Se on moikka, moi. Ja muistakaa tilata, jos olette uusia tällä kanavalla. Moikka moi. Ja jättäkää palautetta, jos tarvitsee palautetta ja kommentteja kanssa. Moikka moi.